Alrighty. Tällä kertaa nyt sitten tämmöinen. Tadadadam. Tadadam. Tadadadam. Tjang. Tjang, tjang, tjang. Tällä kertaa tämmöstä. Mä keräilen näitä Peaky Bunnies figuureita. Niin. Nyt on tullut tällainen uusi tarjoilijaversio. Pysy puhenen siinä hetki. Noin. Me päästään availemaan. Mitä täältä löytyy? Papajau. Ettei se mene rikki. Noin. Toi ei kuulu sinne, siellä se leimasin. Leimasin. Uhu. Ei ollut enää tää mitään, vai joku pahvipala. Pahvipala. Noin. Se oli siellä. Wow, siellä se on. Niin on. Poinks. Ai sä menit sinne. Et se sinne mahu. Noin. Sitten jatketaan avaamista. Ei ole tarpeeksi terävät noin sakset. Wow, siellä se näkyy. Ei mitään. Ilona. Sitten. Sivu. Näin. Pahvisivu. Näkyy paremmin. Jos mä laitankin näin. Elikkä korvat näköjään tuli tuolla. Itse taso ja figuuri on tässä näköjään yhtenä kappaleena. Ja se kun on tälleen näin pitkänä, niin onkohan se taas, nää on taas täällä auki, niin sit se on vaan tiputukseen. Let's fall it down. Luna. Ei oo sulle. Kiitos. Ja sitten kylmästä leikataan tää pussi. Noin. Joku korvat saa tästä. Kaiva muuta, en mä kaiva. Korvat. On vielä omat. Tässä on vielä 2 pikkusta, niin no. Ihan kylmästi leikataan niille omat lähemmät reiät. Mulla on huonot sakset, pakko myöntää. Ja yhdellä kädellä ei ole kaikista. Noin. Sitten toinen piku. Näin. Noin sivuun.
Heitetään korpulat tänne. Täällä on näköjään taas reijät. As usual. Noin. Sitten toinen puoli. Miksi tarkennu? Kiitos Luna. Noin, sitten pohjallinen. Siinä onkin toista päällä. Another way around. Oh. Näin. Elikkä se on... Miten? Se on noin. Noin. Ja noin. Noin. Sitten katsotaan. Saumat on nätisti onnistunut. Ei oo ikävästi. Näkyykö tonne? Nätit on saumat. Tai siis sukkahousut on onnistunut nätisti. Joskus ne on vähän epämääräisesti, että siellä on sellaisia omia köntsiä. Sitten itse. Onko tuossa joku liika? Siinä on joku liika. Harmi. Sitten nätti takanta. Ja edestäkin. Nätti sivusta päin katsoen, niin ei näy mitään silmään pistävää. Ja no, detailit toimii. Oho. Siellä on vähän hiuksia. Siellä on hieno. Mites mieltä te ootte? How you guys think? I think it's pretty. Ta-da! Siitä on vaaleansininenkin versio. Tää punainen on vaaleansinis, mutta tää punainen on mun mielestä niin söpö. Niin ennemmin punaisen. Wow. Niin, Siira haukotus. Tällä kertaa tämmönen figuurinavailu. Mutta ei siinä mitään, se pääsee niiden muiden figuurien kanssa sinne. Ai niin mun piti näyttää, että onko tässä miten mä saisin, on kynnet, nails are done. Melkein unohin. Entäs täällä? Also nails are done. On tehty. Mun nails are undone. Mutta se on siisti. Siitä tuli nätti. Siellä on muut odottaa, että pääsee heidän kanssa sinne hyllylle nätisti odottamaan. Ainoastaan oli nämä korvat oli irtonaiset, mutta muuten tai. Ui, söpö. Tänään. Viedäänkö Supersonikko muiden seuraan? Niemos Maximus. Into the darkness. Oh shit. Mistä mä saan valon? Valoa. Valoa.
light. Let there be light. Kaapin ovet auki. Noin. Täällä ei ole nyt paljon valoa. Miten mä saisin tähän valoa? Saisinko mä tähän valoa? Saanko mä valoa? Voi pylly. En mä nyt tällä hetkellä sekunnilleen saa valoa. Täällä on vähän täyttä. Siellä on näitä muitakin Be Cute Bunny figuureita. Tää saa nyt hetkellisesti olla siinä odottamassa vuoroa. Ehkä näkyy. Nyt näkyy eikä vähän paremmin. Vähän valoa tarttis vielä niin. No, ei se mitään. Jee. Siellä se on. Welcome to the figure fun. Niin, kiitos tänään taas katsomisesta. Tää tällainen pikashow-esitys. Ja mä laitan tuosta myöhemmin Instagramiin taas kuvia paremmin. Niin kiitos kaikille tällainen nopea tenkkapoo. Mutta jatketaan taas perjantaina keskiviikkoon huomenna, jos kerkiän striimaan Marveliin, mutta muuten on sitten perjantaina seuraavan kerran. Niin mukavaa tulevaa viikkoa tai loppuiltaa. Näemme taas ensi kerralla. Se on morjens! Moi!